mikä teistä olisi hyvä ottaa talteen. Eli 5 asiaa, mitkä vaikuttaa tähän konversioon. Ja mä poimin täältä nyt vain muutamia ja näytän muutaman esimerkin. Eli erittäin tärkeää on siellä verkkokaupassa rakentaa luotettavuutta. Ja tämä on tänä päivänä tosi tärkeää, kun paljon myöskin kuluttajia pelotellaan kaiken maailman epämääräisillä ulkolaisilla verkkokaupoilla ja kaiken maailman kiinalaisilla huijareilla ja vaikka sun millä. Eli ihmiset on aika varuillaan, mihin verkkokauppaan uskalletaan laittaa vaikka luottokorttitiedot. Eli täytyy olla luotettava se kauppa. Ja muistakaa, että täytyy olla näkyvissä kaikki yhteystiedot avoimesti, osoitteet, Y-tunnus on pakollinen. Eli mä näen koko ajan hirveän määrän verkkokauppoja, missä ei ole mitään Y-tunnuksia, ei firman nimiä, ei yhtikäs mitään. Eli on vaan joku epämääräinen ota yhteyttä -lomake. Mä en ikinä tilaisi semmoisesta verkkokaupasta mitään, joka ei voi kertoa, missä se sijaitsee ja niin edelleen. Eli semmoisia on kamalasti. Ja sitten luullaan, että en mä halua näyttää mitään, että sitten asiakkaat tulee tänne meidän osoitteeseen. Ei ne tuu, mutta ne ei myöskään tilaa, jos te ette toimi läpinäkyväisesti. No sitten luotettavuutta lisää tietenkin kaikki palautusoikeusten asiallisesti täytyy olla niin kuin laki sanoo. Ja asiakkaiden arvostelut tietenkin lisää sitä luotettavuutta. Tässä on pari esimerkkiä tuotearvosteluista. Eli kun tuotteesta on kirjoitettu arvosteluita, niin sillä on iso merkitys siihen että uskaltaako se asiakas tilata. Tässä on esimerkki tuosta meidän Koru-verkkokaupasta. Meillä oli tosi paljon arvosteluita, me panostettiin niiden keräämiseen paljon, ja ne oli tosi tärkeä rooli meidän konversion parantamisessa koko ajan. Sitten meillä oli kaikki yhteystiedot tietenkin näkyvissä kunnolla. Siellä oli Y-tunnus, siellä oli ihmisten nimet, puhelinnumerot, valokuva, eli kaikki tämmöinen salaperäinen piilottelu, niin se ei ainakaan luotettavuutta paranna. Eli näihin kannattaa oikeasti kiinnittää huomioon näihin asioihin. No sitten toinen asia, selkeä ostosprosessi, ja se tarkoittaa sitä nyt tiivistetysti. Toimituskulut näkyviin tuotekortille, ei kassalle vasta, vaan tuotekortilla. Toimitustavat näkyvissä tuotekortilla ja myöskin toimitusaika. Milloin se tavara on tulos? Mitä se maksaa, kun se tulee? Onko sitä heti saatavana? Mikä on se toimitusaika? Mitä enemmän teillä on maksutapoja siellä, niin sen tuotekortille, tässä on kuvankaappaus tuosta meidän tämänhetkisen verkkokaupan tuosta tuotekortista, niin siellä on tämmöinen video, missä on yhtä teepaitaa näytetään, niin se sama video on kaikkien eri teepaitojen sivuilla. Eli ei mulla ole joka koirasta kuvattu oma videota, vaan sinne on tehty yksi paitavideo, mikä sitten esittelee sitä tuotetta. Ja siitä kumminkin asiakas saa paremmin tuntumaan vähän, että minkä kokoinen se on ja millainen se on se koko homma. Se kuvan määrällä on merkitystä. Konversioprosentilla on merkitystä. Jos sitä saataisiin jollain konstilla hierottua vaikka prosentin isommaksi, paremmaksi, eli että se olisikin vaikka 3%. Mutta keskiostoksella on myöskin ihan valtava iso merkitys sen takia, että sieltä sitä kannattavuutta tavallaan sitten tulee. Eli esimerkiksi erilaiset ostoportaat, ja tyypillisesti nämä ostoportaat on esimerkiksi toimituskuluihin liittyvät ostoportaat. Ne on hyviä. Eli laittakaa joku ostoporras, joka on teidän kauppaan relevantti summa. Esimerkiksi meillä kun oli keskiostossa semmoinen, eli kukkakaupasta, kun asiakas tilaa, niin täällä tarjotaan, haluatko mukaan kortin, erilaisia korttivaihtoehtoja, mutta sen lisäksi vielä tarjotaan tämmöistä pientä suklaayllätystä. Eli haluatko laittaa vielä kukkalähetyksen mukaan jonkun pienen suklaayllätyksen sinne, 5 € tai 7 €. Eli näistä kaikista saadaan leivottua sitä keskiostosta
paremmaksi, vaikka se on pieni euromääriä, mutta tässäkin puhutaan pienistä tietenkin keskiostoksista. Kaikilla on iso merkitys näillä.